taitaa jännittää enemmän se, että toivottavasti en kompastu kusalta häntä siinä kirkossa. Olen vain iloisena ja ylpeänä seurannut tyttäreni järjestelyitä. Joo, luotan. Siellä on tomeria nuoria naisia tekemässä. Kyllä. Sanokohan mä mitään tuolla, kun mä oon niin huvittanut tämä viikko, kun välillä tuntuu, että Matias on pihalla niin kuin lumiukko. Niin kuin ei sitä ainakaan kauheasti ole jännittänyt, mutta en mä tiedä, onko mekään nyt sitten oikein kauheasti tässä jännitetty näitä häitä. Se tanssi jo ihan siitä asti, kun se on pysynyt jaloillansa. Ja kun televisiosta tuli jotain musiikkia, niin se nakunatanssit, se on ollut semmoista hyvin tyypillistä Pauliinaa. Ei, kyllä mä muistan, että Matias on pienestä asti, niin se on helppo hoitaa. On se on. Toivotaan heille ihan samanlaista taivaa. Monta lasta ja lastenlapsia ja mikä sen ihanempaa.